No niin, lämpimästi tervetuloa tänne lehdistilaisuuteen miestä 1B Divaria. Hypo Beu Basket, tällä kertaa voitto Hypolle, lukemin 94-76. Welcome to press conference. And we start with the players from Beu Basket. We have 39 points today, Daniel Dantil. So, how would you describe the game? What kind of things you have in mind? It was tight in the beginning. You know, I think we had it going our way for a little bit. And I felt like when these guys made the run, they kind of just took over the game. And in the second half, they came out with a lot more energy than we did. And they kind of, you know, just kind of dominated that second half. And it was theirs. You got to give the credit to them. What about your own game? You made 39 points and you took 15 rebounds. So. Oh yeah, I had it going. I missed a lot of easy ones though. You know, I kind of pride myself on finishing because I'm by the basket through contact or no contact. So I had it going, but it just wasn't enough for tonight. So wish I could have had 55, yeah. 70, and we would have won. So I'll take the win. Hey. Maybe the next game then. Yeah, hopefully. So this is your first season abroad, or in Finland? Yes. Yeah. So how do you feel like playing in Finland? I like it. It's different. It's a lot of. I still have to get used to people speaking another language, and I don't know what's going on. So yeah. And it's getting a little colder than what I thought. But I come from Colorado. That's where I went to school. So I'm prepared for it. And I like it so far. You know, I didn't really know what to expect, but it's really good. I like it. Tommy and those other guys, they made my transition easy. So I like it. That's good. And good luck for the rest of the season. I'll see you in the next game too. And then we go to DeAndre Upchurch. Congratulations from the victory. Thank you. And from your great game. Thanks. So what kind of things you have in mind from the game? I think, you know, we started off slow, but we still was in the game. And then I think Coach Yanni, he drew up some stuff, told us some things. And I think we applied it to the game. And then that's when we made our run. And then from there, just like Daniel said, kind of took over that game after that, and we just had it going. You know, everybody was running, everybody was playing unselfish, everybody was setting screens, getting each other open. You know, I couldn't have this game without my teammates. Yeah, I was checking the whole game, and it was great to watch the game, and especially the what kind of attitude you were doing the defense also, because I think the game starts from there. Yes. And the whole team, I think they get like a good credit for that. Yes. For putting themselves to the game and playing for the team. Yes, yes. So what about your own game? 55 points. I haven't seen anybody doing 55 points here in Martti. I can't at least remember it. So how does it feel? It feels good. You know, it was a good game, but at the end of the day, all I want is to win. Yeah. And without my teammates, you know, I couldn't score 55 points. You know, without them screens, without them getting me open, without them running the floor, you know, so. Without my teammates, I couldn't do it. My coaching staff. Just thank you, them guys, for believing in me. Yes. What about, this is also your first season here, and this was second home game, and you've been winning last week and like away game. So how does it feel to be in Hyvinkää and Hypo? Oh, it feels good. I like it here. You know, I'm from Flint, Michigan. You know, it's cold there, so this really ain't no thing to me. Put my hat on, my hoodie, and my gloves, and I'm okay. So. But I love it here, you know, everybody treat me nice, so I just want to, you know, repay them by getting some wins and going out there doing my job every night. Yes, thank you, DeAndre. And good luck for the next week's game. Thank you. Kiitos. The players, you can go now if you feel like. Thank you. Kiitos. All right, hetketaan sitten meidän coacheihin ja Tommi Sainio Beu Basketista. Minkälaisia mietteitä pelistä? Myös numerot kertoo kaiken, että jos me ei epäonnistuttiin tähän. Siinä. Paskaa puolustusta. 94 pinnat, jos hyvällä heittoprosentilla. Hypöllä oli tänään koko... No joo, siis eihän tuolle mitään pystyä. Aika tarkkaan tiedettiin, mitä DeAndre tekee, mutta ei se. Noilla prosentilla kun heittää, niin eipä siinä hirveästi ole tehtävissä. Just näin. Mites muuten tällä kaudella, minkälaisia tavoitteita teillä on? Yritän saada peli huomioon ekana tässä, että meillä on tällä ryhmällä yksi peli, kaksi harjoitusta takana ja joka pelissä vaihtuu, no keskiviikon matsista vaihtui kolme jätkää
tuli, lähti pois ja kaksi vuotta sisälle. Tämä on tällaista heittelyä, että katsotaan. Viime vuonna, jos ajatellaan vuotta sitten, niin mulla oli kuukauden ennen sarjaa alkuun joukkue kasassa ja reenattiin. Mulla oli täysin valmiita sarjaa, nyt me ei olla siellä päitenkään. Sitten kun tulee se huono jakso, niin se on vaan liika pitkä. Sitten kun on hyvä jakso ja määrätyt pelaajat, että keskiviikkona Rikulainen ja Aatu Kivimäki pelasti meidät, korisliikapojat pelasti meidät ihan totaalisesti. Mutta toi on niinku hyvä asia, että mulla on nyt jenkki vaihdettiin viikonloppuna, niin nyt mulla on pelaaja, mikä pystyy pelaamaan tarvittaessa, siis tuon 40 minuuttia noilla tehoilla. Ja se, että pikkuhiljaa se tulee olemaan, me löydetään paremmin ne jutut tässä koko ajan, ettei meillä ole hirveä hätää. Nyt meillä on muistaakseni, josko on meillä seuraavaksi 3 kotipeliä putkessa, okay. Sitten yksi vieraspeli ja taas 3 kotipeliä, niin mä uskon, että me saadaan tässä seuraavan 5-6 pelin aikana kyllä käännettyä tämä kurssi aika helposti. Just näin, pitkä kausi edessä vielä. Mutta se, että täytyy sanoa, että poika veti kyllä kovan matsin tänään, ei siinä ollut mitään vaihtoehtoja. Kyllä kaikkea mahdollista melkein yritettiin sitten jo. Ja mä tiesin vielä aika tarkkaan, mitä se tekee. Se meni sitten siihen, kun mentiin noihin, että te pelannut yhtään teidän settejä. Me olimme ihan kaikki niin kuin tiedossa, että mitä te pelaatte, mutta sitten kun se hetkä lähtee tuollaisella heitolla, niin sanoin pojille, mä olisin tehnyt ihan saman itse, että jos olisi ollut tuollainen päivä, niin me oltaisiin heitetty kaikki muut kulmiin seisoon ja annettu heittää. Se on valmentajalle helppo päivä siinä vaiheessa, kun yksi ottaa noin totaalisesti kentän haltuun. Yes, kiitos. Kiitos Tommi. Ja sitten Hypo Janne Hartikainen, onneksi olkoon. Kiitos. Upea voitto. Kiitos. Minkälaisia kommentteja tuolla pukukopissa äsken annat joukkueelle? No, tietysti positiivisen palautteen ja nimenomaan joukkueen effortin. Vaikka yksi kaveri tänään hyökkäyssuuntaan dominoikin, niin kyllähän joukkue puolusti erittäin hyvin. Sitouduttiin siihen, mitä pakkipäässä sovittiin. Ja oikeastaan siellä puhuu muut vähän enemmän kuin valmentajat siellä kopissa. Sitten tullaan vaan ja kuunnellaan. Sen verran johtavia pelaajia löytyy. Just näin. Joo, mutta oli kyllä makea ilme teidän joukko. Mistä tuollainen hyvä syke nyt tähän peliin löytyi? Mä luulen, että se on varmaan se Kouvolan reissu teki aika ison muutoksen meille. Meitä nöyryytettiin siinä meidän kauden avauksessa täällä ja siitä tuli semmoinen pieni kiukku. Ja siinä oli semmoinen hiljaisuus, kun mentiin Kouvolaiset, kun sieltä tuli hyvä voitto, niin se kantoi sitten tänne. Ja täytyy nostaa hattua, vaikka Church teki tuon 55 kunnostettavan määrä, niin meidän nuoret, kun ne kentälle tulee, niin ne pelkää ottaa ratkaisuja, eikä ne pelkää tulla sen tekemään duunia. Ja kopista tultiin puolien jälkeen kyllä valmiina. Että alussa vähän katsottiin, niin kuin oli puolien toisena, että oltiin perässä vissiin 10 jossain vaiheessa. Jatkettiin sitä kautta se lähti. Onko jotain muita pelaajia, että haluat tuon Dianreen lisäksi nostaa sieltä esille? No puolustuspäässä mä nostan meidän ison kaluston, että heidän tässä pelaaja on kyllä erittäin vahva kaveri. Ja me lyötiin neljällä tuoreella jalalla vuoron perään, eli Rika Akseli ja Puustisen Pekka, Riku ja Ilen kaikki Lundqvist, eli kaikki vuorollaan teki voitavansa, mutta kyllä siellä teidänkin kaverilla on kuitenkin 39 pinnaa, ettei se nyt ihan alakantti jo kaverin kanssa noin henkivahvistuksen mennyt. Siinä on kaverit, mutta kyllä me nostamme meidän koko jengin. Siinä on aika spesiaali henki päällä, nuori Janne. En mä sillä tavalla erittele, kaikki on ihan yhtä tärkeä. Just näin, joo, ja kyllä oikeasti tällaisia pelejä kannattaa tulla katsomaan, että oli ihan huikea fiilis katsomossakin, että toivottavasti vielä enemmän saadaan porukkaa sinne kannustamaan Hypoa. Jes, tsemppiä molemmille joukkueille seuraaviin peleihin, kiitos. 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 Kiitos.